Kyllä on mahtavaa, kun on vapaa päivä, asuu hotellissa. Tämähän on melkein kuin olisi oikealla lomalla. Loma. Hämärästi muistan sellaisen käsitteen. Huomenta. Miksi et herättänyt mua? Mä olisin halunnut syödä aamiaista yhdessä. Vai? Ennen kaikkea mä olisin halunnut herätä sun kainalosta. Mun kainalosta? Niin. Nukuttiinhan me nyt samassa sängyssä. Niin. Viime yönä. Älä sano, että et muista mitään. Mä olin varmasti enemmän humalassa ja silti mä muistan, miten kiihkeä sä oikein oli. Salahe, viime yönä mä nukuin mun omassa huoneessa ja yksin. Kai mä nyt tiedän, olenko mä ollut miehen kanssa sängyssä vai en. Huomenta. Anteeksi, mä en raskinut herättää sua, kun sä nukuit niin suloisesti. Oot sattunut jo aamiasta. Minkä takia mä voin mennä mukaan siihen Ossin ja Tuukan kuntosalibisnekseen? Mä hommasin vielä tämmösen Suomen kirjan sun perheellesi. Jos me ei saada kehotuksen laitteita ja tosi halvalla, niin voidaan unohtaa kuntosalibisneksessä. Minä olen Lasse Sievinen, insinöörimajuri EVP Joonatanissa.